Morjesta hyvät kanssaihmiset. Men edelleenkään tiedä. Se on tuossa kohti se kamera, mutta tää on tosi vaikea kahtoa tää puhelinta, kun kuvaa käsivaralta. Me on täällä Särkkupojan luona kotipaikkakunnalla niin Polovjärvellä. Ja elikkä mulla ei itse asiassa mitään kärryä. Mä en edes muista, mitä mä sanoin viime vlogissa, niin muuta kuin, että että on hommannut moottoripyöriä ja laitellut niitä ja sen semmoista. Joka tapauksessa serkkupoika lähti tuossa töihin ja tai lähti itse asiassa jo ajat sitten. Kello on noin 12 pintaan. Ja tänään alkaa sitten mulla moottoripyöräkortin ajaminen. Minun kotikunnalla ei järjestetä enää ollenkaan moottoripyöräkortin ajamista. Minä enää muista sanoinko minä aikaisemmassa ihan sama. Mutta ei järjestä ollenkaan, koska kysyntä on niin heikkoa. Pelkästään kevarikorttia järjestetään. Ja täällä sitten jopa järjestetään. On niinku varmasti 4-5 kertaa pienempi ainakin, varmasti vielä enemmän pienempi kylää kuin mitä tuo asuinkyläni on. Ihan kun sitä ei kukaan tiedä, mikä se on, mutta joka tapauksessa täällä järjestettiin, tänään alkaa kello 16.00 aloitusteorialla. Ja tuli itse asiassa halvemmaksi tulla tänne oleskelemaan. Niin kun, siis se kortti tuli halvemmaksi tuon Outokummun liikenteen, Outokummun liikenne Oy:n kautta, kuin mitä se olisi CAP-autokoulun kautta tehnyt Joensuussa tai siellä päin. Niin ihan hyvä silleensä. Ja kaikki ne kulunen taisi tehdä 684 euroa ja sen saa osamaksuun. Ja mutta tänään tämä taitaa olla viimeinen kurssi, mikä järjestetään nyt tälle syksyyn. Mutta näin. Minä hain tänne jo 2 viikkoa sitten ainakin. No en ehkä ihan 2 viikkoa sitten. Kun itse asiassa olihan se varmaan kesäkuun puolta, kun minä hajin tänne, mutta joka tapauksessa ei niin kuin mitään kärryä päivistä eikä ajasta. Minä jännitin vielä viime viikon perjantaihin asti ihan sikana, siis koko ajan. Siis nukuin tosi huonosti, kaikkea mahdollista paskaa. Edelleen on siinä työhommassa. Sieltä on nyt sovittu, että on 2 viikkoa poissa. Mahdollisesti kortin saaminen niin onnistuu jopa viikossa. Mutta täällä, mutta ihan rauhallisesti, niin ei sillä ole, niin se on vähän silleen katsottaa aina tyypin mukaan, että miten se menee. Mutta niin ei siinä sen kummosempia. Tosiaan niin keskiviikko torstai, niin sinne loppui se jännitys ihan kokonaan. En tiedä miksi. 2 viikkoa varmaan jännitin niin ihan koko ajan. Nukuin huonosti. Viimeinen nukuin tosi hyvin. Ei ollut mitään. Ja nyt on vaan kun serkkupoika lähti tosiaan töihin tuossa 7-8 väliin. Ja mulla tosiaan vasta 4 alkaa se iltapäivällä. Ne on tässä vähän tekemisen puute. Minä nyt lähden seuraavaksi käymään pankkiautomaatilla kahtamassa minun tiliin. Kun unohdin kotiin nuo availuvat, en pääse kahtamaan paljonko on massia tilillä. Sitten minä käyn varmaan ostamassa hiusharjan, koska minä kävin suihkussa äsken. Ja minä unohdin hiusharjan siis ottaa mukaan. Eipä kai siinä sen kummosempia. Sen kummosempia juttuja tällä kertaa. Tosiaan siellä pitäisi tänään olla nyt aloitusteoria.
Ja en tiedä, käydäänkö mitään muuta nyt tänään läpi. Huomenna alkaa ajaminen. Mutta tänään saa sitten paremmin aikataulun selville. Mulla ei ole mitään muuta kärryä kuin tänään kello 16 alkaa aloitusteoria tuolla. Ja osoite. Että minä nyt varasin tuohon vihkoa ja kynää ja mulla on se, minä hajon valmiiksi sen ajokorttilupahakemuksen kävin täyttelemässä ja se on valmis ja siis sain siitä sen kuitin jo, että ei tarvitse, kun saan vaan insin läpi, niin suoraan sillä kuitilla saan niin kuin sen väliaikaisen ajokortin kätteen, että jos sitä vielä tälle syksyä kerkees, käyn vähän päristelemässä mahdollisesti. Onko kukaan tilannut tuolta suomi.fi:stä kautta, mikähän se nyt on se toinen. Joka tapauksessa sieltä, mistä voi tilata, suomi.fi:n kautta pystyy siis tilaamaan niitä, niin kuin vaikka ajoneuvon rekisteröintitietoja, niitä lomakkeita, eli kun mulla puuttuu siitä toisesta, siitä Yamaha DT:stä puuttuu se, niin kuin sanoin varmasti aikaisemmalla videolla, niin puuttuu kilvet, puuttuu paperit. Niin siitä tilasin silloin heti sen lippulapun, se, että se on rekisteröity Suomeen. Silloin se ensimmäinen rekisteröintitodistus, mikä pitää olla, että ne saa kaikki tiedot irti sieltä. Ja sitten pitää olla se minun tietolappu, senkin minä olen täyttänyt kaikki valmiiksi, tulostanut jne, että pystyn suoraan palauttamaan sen sinne. Ja rekisteröintikatsastus tehdään siis pyörälle totta kai myös. DT:ssä aika paljon on saanut tehdä. Yllättävän vähän sitä oli rusikoitu, siis ymmärrätte, kun on pyörä ollut 2006 vuodesta asti ilman kilpiä. Niin yllättävän vähän siihen on niin kuin tehty mitään, että niin kuin valot toimi suoraan. Vilkkuihin piti, vilkkurele oli paskana. Takavilkuille piti tehdä johot uusiksi, eli katkaistu puolivälistä pyörä, mutta ne onneksi löytyi helposti. Takajarruvalokytkin on hajaalla sieltä jalkajarrulta, niin sekin on tilattu jo uusi. Nopeusmittarin ja kierrosukumittarin vaijerit, tässä on kierrosukumittarikin vaijerilla, ne vaijerit oli, kierrosukumittarin vaijeri oli poikki, yksinkertaisesti vain vanhuuttaan mennyt poikki, oli tosi kuivan oloinen muutenkin. Ja nopeusmittarin vaijerin se alaosa sieltä renkaalta, niin se oli hajonnut se liitin kohta, että me kokeilin kyllä porakoneella pyöritellä sitä ja se toimi ainakin niin kuin normaalisti, että se tarvii vaan uuden vaijerin. Lähinnä toivottavasti se pyörittäjä sitten toimii. Veikkaisin, että toimii. Parkkipolttimo. Mie en ole ihan sata varma, että tarviiko katsastuksessa olla oikeasti parkkipolttimo. Siis kevyet moottoripyörässä. Minä olen ikinä pyörässä ymmärtänyt parkkipolttimoa. Varsinkaan tuommoisessa, jossa niin kuin valot toimii vain kun se on käynnissä. Valopuolelta tulee siis virta, vaikka siinä akku onkin, että vilkut ja merkkivalot ja tuommoiset toimii. Niin, en tiedä sitten. Selittäkää mulle, mitä tuommoisessa pyörässä oikeasti tekee parkkipolttimolla. En tiedä. Molemmat mittarivalojen polttimot oli palannut. Ne minä vaihoin siihen. Ne toimii suoraan, kun vaan käyntilykkää. Edelleen sytkässä on jotakin ongelmaa. Se edelleen välillä röpiää. Mie sain ostettua yhdeltä tyypiltä kaikki DT-sähköt paketissa. Siis missä menee kaikki takavaloille. Kaikki siis ihan koko paketti. Missä on kaikki katkaisijat, kaikki CDI, staattori, puolat, ihan kaikki tämmöiset, niin 60€ posteinen oli. Harmikseni vaan siinä paketissa ei ollut sitä CDI:tä. Mie ihmettelin, kaivelin ja ei oo CDI:tä, ja ilmoittelin sille äijälle, että ei muuten oo CDI:tä tässä paketissa. Ja se ihmetteli, että olihan siinä boksi. Ja siinä on se boksi, mikä ohjaa sitä YPVS:n akselia, sitä solenoidia.
Siinä tuli itse asiassa mukana se YPVS solenoidikin. Ja se tosiaan se... Siitä puuttuu vaijerit. Ja... Siinä on se kontrolleriboksi ja kaikki johot valmiit. Mie en tiedä, pitäisikö minun huvikseen kokeilla sitä YPVS:ää. Jos vaan löydän jostain vaijerit siihen. Varmaankin olisi ihan mielenkiintoinen. Siis pitäisi kokeilla ensin pyörässä, että kun siinä on vaan, johot on vaan klikata paikalle, mitä johtoja ei poistettu. Niin kokeillaan, että sitten toimiko se solenoidi niin kuin oikealla tavalla, miten sen pitääkin toimia. Saa nähdä. Tosiaan tota... Ei tässä ihan hyvää kuuluu. Ei niinku... Ei minua oikeastaan niinku jännitä juurikaan nytten. Et se on tosiaan 3,5 tunnin päässä pitää olla siellä. Ja siinäpä se... mitähän muuta myös olisin sanonut. Te muistatte, kun minä ostin tämän Steam Gravin Titanin setin. Tää on aika paljon saanut leipää. Viimeisen kerran tää tipahti lattialle, tai emäntä onnistui tiputtamaan, niin tää hajosi tää pohja tästä. Se on vähän tolleen niin kuin auki tuolta irvottaa, mutta kyllä se pysyy. Ja siis minun piti korjata se siis joka nurkasta, missä tuo reikä näkyy, niin kuin näette, niin siellä on kuuma liima ja se piti liimata ja sillä on erilaiset joust, siis levisi aivan palaseksi. Tässä on se toimimaan. Muuten on kyllä tykännyt tästä vehkeestä tosi paljon, että niin kuin möyhy riittää ja ei niin kuin... Hirveästi ovat kehunut tätä Vampire Vapesin Heisenbergia, niin sitä tuli nyt tilattu itse asiassa testiksi ihan ekaa kertaa maistelin tuossa pari päivää sitten, kun kerkesi just tulla perjantaina nämä paketit ennen kuin lähdin tänne toissapäivänä, siis eilen tulin tänne eli sunnuntaina, niin ihan jees maku on kyllä, mutta en ymmärrä, mikä hype tässä on. Siis paljon parempiakin makuja kyllä löytyy, mutta totta kai niin kuin, jokaisella oma maku. Mutta se, että niin kuin, tosi moni hypettää tätä. Tämä on minusta vähän samalle kuin yskän lääke tai jotakin. Vähän semmoisella mentolisella vivahteella. Siinäpä se ulko- tai takapiha. Mulla on täällä tämmönen levitettävä sohva, joka on ihan helvetin kovaa. Ihan oikeesti sattuu muuten joka vaikka aamulla, kun yrität vänttää pihalle. Täällä mulla on tämmönen pieni toimistotila, joka on ihan sekaisin. Eipä tässä muuta täällä oleskellessa. Ja minä lähden nyt kylälle ja ilmoitellaan myöhemmin. Minä varmaan teen videon mahdollisesti, ehkä jos haluatte, niin kommentoikkaa tuonne alas. Jos haluatte, että ilmoitan joka ikisestä päivästä tuolla ison A-koulutuksessa, eli moottoripyöräkortti, eli kaikki, niin kuin saan ajaa sitten kaikkia mahdollisia pyöriä, mitä niin kuin vaan on olemassa. Että siinäpä se. Niin tosiaan kommentoikkaa, jos haluatte joka päivältä jotakin kommenttia. Eiku morjens.